Se jää kiinni, kato helposti. Eikö siellä on iso kala? Oi, oi. Siellä on nyt varovasti. Eureka, kolikko uistimella. Mä laitan vähän. Kela. Mitä emme? Oi. Minä pistän vapaa alaspäin. Nyt siitä kun nostan vähän ylös. Ei. Se on iso kuin mikä. Se on iso. Joo, nyt vaan varovasti. Iso päästä. Noin siellä! No mihin uistimeen? Eureka kolikko uistimeen. Ite tekemään. Oho. Otetaan se. Onko Teeme saanut vielä yhden? Tää on kyllä sun ennätyskala. Siinä Joonaksen hauki 8 kiloa. Ja millä uistimella? Niin ite tehdyllä vieheellä kohta näytetään mikä se oli. Se olikin melkoinen kalatapahtuma. Meillä on se vielä tossa haavissa. Otettiin parit valokuvat ja päästetään se pois, niin sä voit sieltä haavista sitä päästään, niin annetaan sen sieltä uida. Joo, uistimena oli tällainen mun ite tekevä pullonkorkki heurikkakolikko ja sitten tässä oli tällainen jigipää, niin tällä tuli kalaa sitten. Se oli silleen, että mä vaan heitin sen tonne ja sitten vähän nykäsin ja kelasin, niin ei mennyt montaa sekuntia, niin se heti nappasi kiinni. Eikö tää ollut eka kala tuolla uistimella? Oli. Ei se ollut kuin, no en mä monta kertaa tää heittänyt. Eli siinä sä näet. Evästauko. Ja ihmetellään uistimia, niin tää on itse asiassa paras keväthauen kalastuksen sesonki, mikä nyt on meneillään. Eli tossa on tommonen tynkä kaisla. Eli näkyy tommosta kaislaa, vihreitä kaislaa, mitkä just pistää tosta veden pinnasta ylöspäin, ja mun mielestä se on paras ajankohta silloin. Ne isot kalat on kutualueiden lähellä tankkaamassa, niin kuin me nähtiin tuosta äsken, ja oikeastaan paras viehe, mitä siihen on mun mielestä tämmönen spinnerbeitti. Ja tää on aivan piru hyvä. Tän voi heittää tuonne keskelle kaisikkoon ja se ei jää sinne kiinni. Siinä on yksi malli, täällä on tullut pari kaloa, otettiin ruokakaloi tuossa äsken. Sitten tässä on yksi tämmönen pienempi malli. No tähän on, tässä on ollut nyt 2 kalaa kiinni, mutta ne molemmat on karannut. Eli tuossa on ideana se, että sen voi heittää ihan tonne, aivan tonne matalaan. Tämä, sanoit, että toi on hyvä, vaikka tolle ei ole tullut yhtään tästä paikasta. Tällähän se on tullut. On näilläkin tullut. Mutta tää on siis hyvä tämmönen näin niinku käsityöviehe, mutta eihän näitä kaupasta saa. Artesaanivie. Se on artesaanivie. Mutta ideana on se, että etsitään tällaisia alueita, missä on iso laaja kaisikko. Ja siellä menee semmosia, parhaimmillaan se on sillä, että jos siellä menee sellaisia niin kuin syviä kanavia, niin niiden reunalta. Tai sitten aivan tästä niin kuin kaisikon keskeltä, että jos tähän tulee kuukauden päästä, niin tämä on aivan umpi kaisikkoon koko paikka. Nyt ne on tässä, jos ei nyt täällä täältä sisät löytyy, niin voi siirtyä askeleen ulospäin ja mennä tämän kaisikkovyöhykkeen reunalle. Meillä oli siinäkin, oli ja saatiinkin kaloin tuolta toisesta tai vastaavalaista paikasta, niin on reunassa. Eli ne kutee täällä tämmössä paikassa ja sitten sen jälkeen siirtyy askeleen ulospäin. Ja koska täällä on sitten lahnaa ja kaiken näköistä muuta kalaa, mitkä käy kutemassa, niin noi hauet jää sitten syömään niitä sen takia, kun tää vesi on vielä viileä ja täällä on ravintoa, niin niitä isojakin täältä vielä löytyy. No heitä sinne uudestaan, siellä oli. Nyt kun se näkee sen, niin se tulee ja ottaa sen kyllä. Se vauhkalta on varmaan veneviä. Mutta tää oli erikoinen, että piti... Mä hei... Niin, nyt se on taas jo. Ei! Heitä uudestaan. Voi että! Se käy kurkkimassa. Se trollaa Teemu. Voi että!
Miksi se mua trollaa? Ja se oli vielä aika isokin. Se vaan trollaa aika. Se ritmu osu ekalla. Mistä mä tuun haaveen? Tuu sit, joo, se on kans. Tuu toiset puolet. Joo, nyt on kuokas. Ota toi. Huonostikin. Ota toi Teemu. Ota mä uitan sen siihen. Siitä laita haaviveteen. Haaviveteen. Nyt se uita sinne nätistä. Noin. Onko se sama? Ei. Ei se sama. Ei se ihan niin iso ole, mutta... Mä kävin seuraamassa. Kuudes kala, aika hyvä. No on kyllä melko. No onhan se nyt hei ihan sairaan järjetön. Huhhuh. Kato, se on syönyt jonkun lahnan tai jonkun. Joo, siellä on joku. Joo. Se on oikeesti ihan järjetön. Siellä on joku lahna tuo sisällä. Pömpöttää toi pötsini. Siellä on joku lahna. Poikittu. Ja spinner peitellä. Sieltä tuli tämmönen, tää seuras. Aluksi mun uistinta heitin toisen ja sieltä se otti kiinni siellä. Kun lahna siellä sisällä oikein tuntuu tommonen. Ne on nyt kato just tässä. Ja... Tää löytää seuraava kerran. Nyt ne syö. Saa mä koittaa haavi. Ota sä haavi. Joo, no niin, hyvä. Ette ottanut. Noin, hyvä. Ihan helposti. Emme ole hyvä haavi. Se on tommonen. Se on aika isokin vielä. No. Hyvä. 3 kiloa ainakin. Niin. Just sinne. Ja sit kelaat papa ylös ja kelaat. Hyvä. Kohta. Mitä? Ei. Täällä on aika lämmin. On tää nyt aika lämmin. Nyt on. Onko? Joo, nyt on hyvä. Ja se on vielä hauki eikä silakka. Noin. Sieltä tuli. Voitaa taas se sama, koska Teemu heitti siihen. No niin, Teme otti sitten tuon Joonaksen kala. Jee! Ottiko se just sieltä? No onneksi se ei ollut silakka. Se otti tosta ihan läheltä. Se varmaan seurasi tuolta kaukaa. Joonas heittää tonne. Onko? On. Onks iso? Toiseen suuntaan taas mä heitin sellaisen. Tehkapäällä toiseen suuntaan. No se olikin just tuo näkyy. Mitä kovin? No on sekin ihan hyvä hauki. On se. Spinneri. Kelaa varmasti siitä. Mitkä spinneri? Oh. Otetaan tää, kato, saadaan filettä. Eli tässä on se juttu, että toi uusi kaisla pukkaa sen verran tuota ylös, että sinne saa heitettyä vielä tämän spinnerpeitin, niin siellä niitä on ollut. Ja siinä on näkyy tommonen tyhjä kohta, tommosia kannattaa aina heittää. Ja sitten tuolla on tommonen kivikasa, sen viereen kannattaa heittää, koska siellä on sitten vedenalaisia kiviä yleensä siinä vieressä ja ne pitää sit sisällään tommosta, tai niiden lähellä on sitten isompia kaloja yleensä. Ihan ylivoimaisia nää spinnerpeitit tänään. Vaihdettiin Teemullekin tommonen isompi ja Teemukin sai. Ja Joonas sai sitten vähän vastaavanlaisella myös. Ja ota hei Instagram seurantaa, kalastuskanava Instagram. Sieltä tulee kesän aikana tämmösiä trangia kisoja. Ja siellä on nytkin meneillään yksi voi voittaa trangia. Mut ei mitään näihin kalastustunneemiin, se on moi. Thank you.